Hyvää huomenta. Se olisi kuulkaa kello 8.23 ja me ollaan tässä just tankkaamassa, mutta ajamassa tonne kentälle Helsinkiin. Ja meillä lähtee tuossa puolen päivän jälkeen sitten kone kohti Maltaa. Tehdään Münchenissä välilasku. Ja Münchenissä on kuulemma kuntosali. Niin ajattelen, että koitan käydä reenaamassa siinä välissä, kun tänään on tankkauspäivä, niin pitäisi vähän käydä pumppitreeniä tekemässä. Niin katsotaan, että ihan kiva idea, jos sinne tosiaan pääsee. Kanaa, riisiä ja ananasta. Ja oliivi. Mikä fiilis? Nyt kun sait ruokaa suuhun. Hyvä. Ja siis niinku tuossa aikaisemminkin taisin todeta, että lähinnä näin kattelee, että miten menee, että jos ne muuta painaa vaikka 80 kiloa kisakunnossa, niin sitten mä painaa ja teen parhaani ja se riittää mihin riittää. Kokkaukset käynnissä. Pyydettiin tuolta kuumaa vettä, mitä sain mun instant kaurahiutaleita tehtyä. Ja sit kun hilloa ei saa ottaa tietysti myöskään, kun sekin on, niin kun lasketaan nesteeksi, niin sitä yli 100 milliä mukaan, niin ihan tänne on tällaiseen meikkipurkkiin käyttämättömään, niin punninnut oikean määrän hilloa, niin voi niin. Maltalle päästy, odotellaan laukkuja, toivottavasti tulevat. Sitten pitäisi lähteä kämpille ja hakea vielä kaupasta vettä ja jotain ruokaa. Kämpille päästy. Mennään katsoa, että millainen tää on. Pakko olla hanskat Maltalla, kun sormet jäätyy. Joo. Ei oo. Täällä on 20 astetta lämmintä. Kyllä on, kyllä ei. Sitten seuraavaksi mennään syömään puuroa. Joo. Eilen oli niinku virallinen tankkauspäivä. Olisi tullut päästä reenille. En sit loppujen lopuksi päässytkään, kun se olisi vaatinut kuitenkin kaikesta esiselvittelystä huolimatta sen, että mä olisin tavallaan joutunut mennä turvaan siellä Münchenin kentällä uusiksi. Ja se aikaväli oli kuitenkin sen verran tiukka, että en sit mennyt. Ja mutta että tässä kun on aamupala saatu syötyä, niin lähdetään salille. Sitten pitäisi käydä ruokakaupassa, tehdä vähän evästä. Ja tänään on sitten rekkari 3-7. Ja sitten pitäisi laittaa eka värikerros. Tehdään tosiaan väri itse, tai siis Lari tekee
Ja katsellaan. katsotaan minkä värisenä pääsen kisaamaan. Ei mä en sitä teetani väriä halua, mikä tuolla on. Tuolla on nyt tarjolla, koska mulla on vähän sen taipumus mennä vihreäksi. Niin laittaa sitten jantana itse. Eihän se vaikeeta oo. Ja onhan sitä ennen vanhaa aina tehty itse, että kyllä sen pitäisi onnistua. Ja huomenna olisi sitten pääpäivä. Tää on kyllä siis niinku ulkomailla ihan parasta päästä aina ruokakauppaan. Kaikki sellaisia juttuja, joita Suomesta ei löydy. Rekkarissa käyty. Vielä oli epäselvää, että kuinka paljon kisaajia sarjassa on, mutta sen lista, minkä mä näin, mistä se puuttui vielä urheilijoita, niin niitä oli tosi vähän. Että suopi nähdä sitten, että monta meitä on huomenna. Täällä on ihan sairaan kaunis ilta. Ja täällä oli itse asiassa aika lämminkin, jopa mulla. Se on kyllä ihan hyvä. Joo. Hyvä saavutus. Nyt lähdetään kämpille syömään ja sitten sen jälkeen pitäisi ruveta rusketushommiin. Hyvää huomenta. Se olisi kisa-aamu. Nukuin vähän huonosti. 9 tuntia kyllä, mutta osissa. Ja eilen vähän jännitti. Mulla oli siis tosi nesteinen kunto. Niin kuin ihan siis todella nesteinen. Että mitähän tässä käy. Nyt se on kyllä tasottunut. Ja joo. Juon tässä kahvia ja sitten aurinko häikäisee. Ja kohta pitäisi ruveta meikkaamaan ja tästä se lähtee. Aamuvärjäykset käynnissä. Löydettiin ihan hyvä tyyli laittaa tätä väriä nyt. Eilen vähän ressas, että saadaanko tasainen, mutta eiköhän me saada. Nyt rupeaa olemaan kisameikki valmis. Pitää vielä tälle tehdä jotain. Ja sen jälkeen katsotaan, että onko väri riittävän tasainen ja tumma. Ja sit ruvetaan varmaan lähteä kisapaikalle. Jännää. Kisapaikalle menossa. Juu. Vähän jänskettää tuo aikataulu, että onko nämä semmoset ajallaan olevat kisat vai semmoset tosi paljon myöhässä olevat kisat, mutta varmaan kohta selviää. Juu. Tossa
Kisan piti alkaa 14.30, siis naisten kisan, ja kello on kohta 16.30 ja se ei ole vielä edes alkanut. Ja tässä on kaikki biksut vielä ennen podeja, eli vielä saa odotella. Mä oon tässä ehkä tunnin verran makoillut tässä ja ootellut. Ja ehkä sitten kun toi biksu alkaa, niin voisi ryhtyä vähän toimimaan. Mutta että ei pitäisi ikinä olla näin ajoissa missään ulkomaan kisoissa, mutta toisaalta parempi olla ajoissa kuin myöhässä. Mikä fiilis? Ihan hyvä. Ihan tässä pääsi se loppuun. Tästä pikkuhiljaa rupesi toimimaan. Samantha 156 representing Greece, Vasiliki. Ecuador to the right. Hienolta näyttää. And the last quarter facing. No niin, molempien sarjojen finaalit tehty. Pääsin tosiaan siinä yleisessä alle 163 onneksi finaaliin. Ne otti 3 ekaa vertailua ja siihen porukkaan en päässyt, mutta että onneksi olin kuitenkin finaalissa. Ja joo, nyt sitten odotellaan palkintoja, kun otan silleen hauskasti, että tässä on kaikki velkkusarjat, niitä oli aika monta, ja sitten Women's Physique välissä, ja sitten vasta on palkintoja, niin nyt sitten odotellaan. Mut hyvä fiilis. Pitkä päivä ollut, kello on 28. Ja tämän meidän blogin tosiaan piti alkaa 14.30 ja mä olin laskenut, että siihen biksuun menee maks 1,5 tuntia. Eli mä olin varautunut, että me oltais ehkä 4 aikaan lavalla, mutta 4 tuntia mitä näitä nyt oli. We start with 6th place, number 43 from Greece, Kalliopi Pampakousi. 5th place, number 80, Elisa Falzoni. Hyvä Maiju! 4th place, Maju Kusisto, Finland. Hienosti Maiju! 3rd place, Jessica Fink, Germany. Thank you, top 3 please. Stay, Alina, Samantha, Jessica. 2nd place, number 25, Maju Kusisto, Finland. And the winner is Samantha Mifsud from Malta. Ja 4 sitten yleisössä. Hävisin kyllä Jyrille, että on tosi tyytyväinen. Tästä on kiva jatkaa Tokioon kohti. No niin, heitettiin tavarat kämpille ja nyt lähdetään hakemaan evästä. Tuossa on ainakin 124H ruokakauppa, niin mennään nyt sinne.
Mä oon oikein keksitty, että mitä tekee mieli. Yhden flapjackin mä söin tuossa äsken jo. Tulin ihan sikatäyteen siitä, kun se oli aika semmoi. Täyttävä. Tai kai aina on. Mutta että jotain sellaista suolasta ruokaa tekisi mieli.